Kaikki lähti sitten siitä, että mä 10 vuotta olin kotona, lasten ja lapsia hoidin. Ja työvoimatoimistosta tuli sitten pyytö vähän se, että jos mä lähtisin vaikka starttiryhmään tekemään jotakin. No minähän sitten suostuin ja lähdin starttiin. Ja startista pääsin sitten Monitarmoon kokeilemaan vähän tämmöistä työelämää. Olin 4 tuntia päivässä töissä. Ja Monitarmon jälkeen työvoimatoimistosta soitettiin, että kiinnostaisiko minua tämmöinen palvelualalle, että 3 kuukautta semmoinen startti tavallaan, aloitus. Että vähän niin kuin, että se on niin kuin aloittelijalle, jos alkaa siihen 8 kuukauden koulutukseen, niin mä totta kai kiinnostaa. Me lähdin kokeilemaan, että miltä se tuntuu ja että kiinnostaako ylipäätään ala. No, sehän tietenkin kiinnosti ja sitten tuli tämmöinen valintatilanne, että sinne hakea. Mä sitten hajin ja pääsin sisälle ja 8 kuukautta sitten kävin tätä kyseistä koulua. Ja joulukuussa valmistuttiin 18. päivä. Ja nyt mä oon sitten Nestorissa töissä vuoden sopimuksessa tähän asti. Mitä vielä? Miten sä oot viihtynyt täällä? Viihtynyt tosi hyvin ja kaikki ottaa mut silleen niinku, että tää on niinku koti jo. Mut tuntuu omalta paikalta. Omalta paikalta ja mä nautin oikeastaan, että pääsee johonkin ja saa tehdä jotain. Ei tarvitse olla kotona 4 seinän sisällä. Että vaikka hyvin harva niin tykkää siivoamisesta, mutta musta tää on tosi mukava.